on Tiipi täällä taas uuden videon parissa. Tänään, kun mä äsken iskän kanssa sain semmoisen Concorden, niinku tämmönen. Siinä on 455 palaa. Me saatiin se 2 päivän jälkeen. Me ei laitettu kuitenkaan tarroja, koska mun iskä ei jaksa. Niin mä näytän sen nyt silleen, niinku tässä. Tämmönen Concorde. Kun mä otan sen tälleen, niin nämä laskutelineet voi mennä tälleen sisään ja ulos. Nämä voi mennä vähän yli, mutta ei se haittaa, koska kuitenkin ne menee kunnolla. Eikä tää oikein ole hyvä leikkiminen. Tää ei ole hyvä leikkimisen, jos mä sanoisin, niin siltä sanon uudestaan. Tää ei ole kauhean hyvä leikkimisen tämän takia. Niin. Ja sitten tässä on nämä. Nämä on ne varmaan ne alasmenohommat. Sitten tässä on nämä. Sitten tässä toimii myös tää vertikaalinen. Sitten tässä on tämmöiset hienot moottorit. Sitten tää on tämmönen todella hieno. Katsokaa vielä. Joo, ja semmonen. Ja hei hei!